Luen Mauno Gaakson pakinan kuivasti. Eikö isältä tullut eilenkään preiviä sieltä jostakin? Kysyy Osku unepepperös kaffeen korviket hörppiessäs köökis äitiltäs. Ei ole tullut vastko yksi preivi sodan alkamisen jälkeen. Silloin isä oli ollut sortavallaa valtaamas ja lähdös Viipuriin päin. Sen jälkeen hänen ikäises nostomiehet vissiin päästetäänkin siviiliin. Konnei vaan. Meinaa Osku jatkaa, mut hoksaa, että hän on jo kiiru sotkee päin seikkuun ja et vaan takapuoli keikkuu. Lyseoka ei soran vuoksi ole vielä alkanut, siksi Oskukin on jäänyt yöpalveluun suorittamaan seikkuu uittoon. Tai oikeestas Osku Murbruuri oli hänesin hommannut, kun oli kuullut, ettei hän ollut enää maajussien muretterimait putsaamassa. Osku syynää pyöräkrapas loppuus liippaan tunneit kummei ja kun ei tarttenut solkottaa niihin ilmaa, niin ookaa varvoori juova rantaa. Siellä trookirara alapuolella on hänen työplassis, jos hän veivaa kelupaattiin, kun niilkin utettaa tukkipyrräät sahaa kohde. Tikkeli rauroil yhdistettää tukkei puomiks, joiden sisäs irtotuki pysyy fölis. Tiklaaminen suoritettaa tiimaninokas ja sit onkin toistkymmen kelupaattia, joil rantaa kiinnitetty fajeriavulla kelataa pyrrää perille. Varvuoris on heikko virtaus ja vasta tuulel tarttee veivat hampaat irves ja käyttää kinttujaskin käsiä apun, kun oma paatiossuus on viety. Palataan kelupaati kans takaisin fajerin verran. Taivas on sininen ja valkoinen, kun terä Osku vahratessas ympärilles. Eile oli priiskotellu vet ja oli vähän fryysinen olo. Vesikin liplattelee mukavasti ja jokunen irtopöllikin soljuttelee ohitte. Tuommoista ihmisen olokio, jatkuvaa liiket. Kaikki tuntuu oikein pretteelt just nyte, kun tänäpä on vielä Litviikin päiväkin. Yhtäkkiä hänen kelatessas keskel varvooriin Osku vilasee rannalla ja hoksaa, et pikkuproirihan siellä on. Mut kuihän on niin totine ja ihan pleiki naamaltas. Pappi kävi, sokeltaa proiri porruun vääntäi. Älä narraa, mitä se nyt? Onks isä? Kuivaste sit. Juu, se vaan ilmoitti ja valitti, ettei sillä oli käynyt joku piiskatyki ammus muolaa punnukses. Ja et se on haurattu toistaiseksin ja tuoraa vast talvel porriin. Osku kädet on ihan herpaantunut voimattomiksi, paatti seisahtuu ja tukkipyräs painuu rantaa päin. Vesi loikuu oikeena silmist, vaikka hän freistaa niit pyhjet kädelläs. Äiti äkötti mu sannoo suu, ettäs tiedät, millainen fiilinki meil nyt on koton. Muijisin lappas heti, kun ne rookas papi käynni. Hei sit, mä menen nyt kotiin. Kuivasti me isältä tartti tällään käyr, kun oli jo yli 40. Kai marmu on laattava koulukäynnistä ja ruvettava tienaamaa. Ei oo hävi ello äitil 4 muksu kans, mistä saadaan sapuskaakaan tarpeeksi. Hampaitas purre ja porruu nielle Osku veivaa kellaa entist kiukkusemmin. Unohtaakse surus, mut vaikeet se on. Mitä proiris tiesi? Onks pappaltas tullu preivi? Läti se Osku Murbruuri rannalt syyn reisullas. Isä on kaatunut soras. Pappi oli käynyt. Osku praattaa ja freistaa ol porraamat. Mut hän ei mahd ololles mittää, kun taas ruppee kyyneleet valluu als poskil ja ääni pettää särähtäen. Voi surkeet, vai sillail siin sit kävi. Älä porraa. Saat mentäks loppupäiväks kottiis helsaa mammaas. Mä tuo sun Litviikis ja konteeraa jonkun muijis tähän sinun plassilles. Porruus nieleskelle Osku sit ookailee fillarillas kottii. Hoksaa, et äiti silmät on ihan punaiset porraamisesta.
Osku ei sano sannaakaan. Mukko pannee kätes äitis kaulal ja sit kumpikin kyynelehtii äänettömän. He havahduttaa kamarista kuuluva vavva ääni. Se on vast kuukauden vanha. Isäkään ei ollut sitä pienintäs lainkaan nähnyt. Ja ventattiin, että hän pääsee ristiäislomalta. Siellä se pikkane orporukka köllöttelee koppareissa ja killittelee silmät laareen kumpastakin syynäjäs. Jokka unohtaa siinä paikas maiset murhees ja ruppee funteeraamaan, että vavvalo tulevaisuus edes. Ja et hänen edestäs on jaksettava elää ja uskottava parempaa huomiseen. Äiti ottaa vavva syllyys ja antaa sen rintaa. Kun masu on täyn, se kiskottelee petilläs tyytyväisen ollos. Mut osku mennee puusuuliin hakkaamaan klappei. Siinä on hyvä unohtaa ikävät murreet. Ja voi funteerat, ettei tässä ole ainoit uhreit. Mut kuivasti se sattui just mee huusollille. Niin. Ja muistetaanko sotaleskiä orpoisit enää olleskaan, kun sota on ohi. Pruukaa käy sillä lailla, etko vaan itse asiat on hyvin. Ei vähän osasta ole mitään väliä. Se on vaan hie omaa kohtaloosa. Kuivaste tälläi rookaakin käy aina.